Huomenta. Tänään on pelipäivä, juhlapäivä. Gnistani vastaa Ogelissa. Ja nyt päästään vähän seuraamaan, että miten mä valmistaudun matsiin. Se on hyvä herätä aikaisin, niin ehtii tehdä kaikki aamutoimit rauhassa ja pakata pelikassia sitä rataa. Ja mä laitan aina heti aamusta musiikit soimaan, niin pääsee siihen pelipäivän fiilikseen. Fiilikseen hyvin kanssa. Tässä on tosiaan mun aamupala. Vähän puuroa, leipää, teetä. Tos pilkottaa kirjoista, mitä mä luen, Bentnerin elämäkerta. Ja mä söin jo aamulla yhden soijajogurtin, te ette valitettavasti sitä nähnyt, kun oli sen verran nälkä. Ulkona on aika minttinen pelisää. Ja pikku käppäily tässä aamupala ja ruoan välissä. Tekee ihan hyvää. Käyn samalla ostaa vähän kaupasta eväät peliin varten. Sitten seuraavaksi on ruoanlaitoaika. Ja jos on vähän edes pelisilmää kentän ulkopuolella, niin kanat on tehty valmiiksi ja pelipäivän safkana on totta kai kana ja riisi. Aika basic annos, mut toimii ja toimittaa. Et viimeistellään se vielä sirachalla, niin lähtee koneet hyvin käyntiin peliin varten. Sitten suunta kohti Ogeliin. Totta kai lähin vähän myöhässä, niin pakko juosta dösää, mut pitää tästä hyvä alkulämpö ennen matsia. Haapaniemestä on syvät pelit käynnissä. Jengi haluu kehittyä. Nyt ollaan saavuttu Ogeliin. Tää on meitsi vanha kotikenttä Käpäajoilta. Tää tuli pelattua 4-5 vuotta sitten kotimatseja. Koppi ei saa ottaa kännykkää messiin. Tai saa ottaa, mutta siis kopissa ei saa kuvaa ennen matsia tai käyttää kännykkää. Niin joudun hetkessä pistää tän veke. Ja ennen peliä Tiina on hoitanut aina hyvin jalan kuntoa ja teipannut sen minttiin. Todella kauniin jala. Eli sillä laitetaan peliteippaus. Parilla ekstra. Tino, mitkä fiilikset teidän matsiin? Hyvä fiilis, taas on vaan tästä. Oulu kyllä musta kekkaan. Onks tuttu kenttä? On tuttu kenttä. No niin, peli on takana 0-0 Gnisun vastaan ja se oli sellainen vääntö. Vähän ehkä vaikeahko peli tollanen just talve harjoitusmatsi, mut saatiin tärkeitä minuutteja monelle pelaajalle ja itekin sai ihan hyvät 30 minuuttia siinä. Miltäs toi näyttiessä toi peli sillä katsoja silmiin? Ihan mahdikas peli oli. Molemmilla joukkoilla oli omat paikkansa, mutta tänään päädyttiin tähän tulokseen. Ihan hyvä. Ihan mahdikasta. Olisiko tehnyt mieli pelaa? Oli aika kiva keli. Oli kiva keli. Kiva keli ja ihan kiva kenttä. Olisi ollut kiva pelata. Hyvät sai vähän huilia tähänkin väliin. Joo. Tosiaan sai tuolta Jesseltä kyydi tähän kallioon. Ja just käppäilemässä himaa päin nyt. Ja ei muuta kuin lepäilemään ja valmistautuu uuteen viikkoon, mikä starttaa taas maanantaina. Ja ensi viikolla liigakapis vastas SJK. Ja vedetään tosta hyvä treeniviikko ja kaikki pelistä lauantaina. Mun päivä alkaa olla tässä.
kiitos, että olitte mukana ja ei muuta kuin puita uuniin.